Mainiota ilmaa Luukissa karkauspäivänä. On just tehdyt ladutkin tässä. Erittäin hieno ilma, aurinko paistaa. Aika tuuleton on. Hiljaa taas mennään eteenpäin. Tässä on Talin golfkenttä tossa tulossa. Puistoa mitä parhain noin niinku. Menen tuonne golfkentälle. Tuossa haarautuu tuonne vasemmalle. Tuossa on toi golfkenttä. Edessä siinä tulee pikku lasku tuossa kohtaa. Ilma suosii, voi se on nättiä sanoa. Mikäs täällä kelpaa hiirelle? Tuolla on joku toinen erakko tuolla. Komiaa on. Muuta kuin sit vaan laskuun. Komeeta on edelleen ja 8 kilsaa on tässä takana jo. On täällä golfin perällä golfkenttän toisella puolella. 4 kilsaa olisi vielä Luukkiin tosta painea. Tuonne mettän läpi. Mennään kiertele. Tässä on tämmönen kiva tämmönen vähän voi vaikka mehua. Hikkeä pukkaa. Hikkeä pukkaamaan täällä. Täällä saa aurinkoakin varmaan niin maittava keli. Tosi hienoa ilmaa vaan pitää. Siinä piakkoin saavutaan Luukki. Tossa on ihan tuommoista mettä. Komea keli. Sitä Luukki näkyy taas jo 12 kilsaa takana. Ylikin oikeastaan siellä. Siinähän toi Luukki tulee. Oikein mainio keli oli. Ilma niin hyvä kuin ikinä olla voi. Luista mitä parhaa.